täppimme täällä usten ja jongali sieuja. Oli tuomu etäys tulään koottam. Toppeli suovilja vuosi. Kolme kiloa 170. 25 168. Siitä saa valita. Siitäkö saa valita? 25. Kuuluu mennä edustaa tänne. No niin, siitä kainalla. Kain. No niin, ja sitten toinen on Paavo Nevalainen, 10 700. Suurin kala. Ja ainoa taimen, mitä tuli tuolta, eli Otetaan Paavo sinustakin kuva. Vei vielä siihen pälliin. Elää onnia piilossa. No niin, hyvä. ja kolmas on Jan-Erik Tanhua, 9713. Ja, kiitoksia. Ja sitten on neljäs Risto Kukkala, Susanna Kukkala, 7686. Siinä on tuommoinen ja tuommoinen setti. Se on setti ja tuo kuuluu siihen. Viies on Anja Kaarret Sirkkaloimu 5294. No niin.